loppuksi mä ottaa? No, jos sulla on Trank Dartteja tai noita Arrowei, niin on. Täällä se on vielä. Amin tiiä, mutta ota, mun täytyy äkkiä vaan laittaa Aatu tota. Behavior. Stance. Passiiviselle. Vai neutraali, kumpi? En mä tiedä, mut tuu äkkiä. Se on passiivista. Kato, kun mä kuolen täällä just. Älä kuole. Se syö mua. Mä oon nyt siellä. Joo, ei. Mä oon painaa. No, jatkanko mä sen? Juu, jatka. Tränkkää. No en mä oon lähelläkään vielä, mä oon tulossa. Et se vaan suututti joku Bronto tässä ohi mennä. Nyt se hullu huutaa täällä. Millä tonne sekaan pitäis mennä? Ja miksi toi yksi on niinku violettina? Sillä on semmonen vaikutus noihin muihin eläimiin tolla. Se pelottaa ne pois. Tai antaa semmoista boostia riippuen tilanteesta ja käyttöön. On tässä. Toivottavasti se nyt hirveen pitkälle lähe, kun tuolla saattaa tulla jotain ilkeet vastaan. Niin sieltä yleensä tuleekin. Au. Onks se täällä? Joo, mutta mä voi auttaa, kun ei mulla tränkkejä. Ai jaha. Nyt mä osuin johonkin. Noihan tappaa ton, jos me saadaan tuo nurta. Mä yritän tässä just koko ajan tappaa niitä pronttoja, kun tää mun ase vaan latais. Ristus se heitti nyt pitkälle toi Tronto. Miksei tää asia lataa? Toko painaa toi jyyturannus. Juu, jää siihen jumiin. Kiitos. Hello there. Hello there. Go to sleep. Nope. Ow! Nyt jos mä jouduin sinne jonkan pohjalle, niin ei paljon. Älä mua syö, mä yritän vaan hakea nuolet. Se päivystää tossa sun kroppalla. Dang it, Bobby! Oh hell no! Se rikko kaikki mun kamat! Mä Pronto taakse piiloon. Mulla on vahvasti sellainen olo, että ihan yksi ihminen ei tota nyt printosta saa. Ellei pääse sit johonkin helvetin hyvään spottiin niinku. Se ärjyy tuolla itteksä. Dude! Weak! Mä yritän sniikkaa sinne. Joo. Mä sniikkaan tää Pronto ruhan takana. Run, bitch! Run! Ring around the rosy! Mikä sun kroppa meni? Surprise, motherfucker! Oh, se tulee tuolta taas! Ei! En ehkä kestä. Oh god dang it! Nyt
se ei saa huomata mua. No se varmaan syö mua siellä. Perana perkele. Perkele! Mä halusin vaan olla sen kaveri. Nyt äkkiä joku raato jostain. Joo, mä tuun sudenkaan hetki. Mun täytyy vaan oma raatonikin löytää. Missäkään sä oot sen kaaaan? Sä oot siellä. Hetki. Joo, mulla ei yhtään lihaa päällä. Joo, odotan. Kyllä se pärjää, kato. Tää ei oo niin hätästä ollu. Mä otan oikein kroppani eka ja sitä mietin. Siis saa syödä mut. Olisiko täällä? Nope. Missä se on se koko yksilö siellä? Okei, mä katon, jos mä löydän lampaan tai jonkun. Miten mulla on tää susi näin täynnä? Mm. Se on nyt vähän täynnä, me ollaan vähän hitaita sitä. Nyt saadaan hyvä vahtikoja. Miksei tää nyt oo mitään semmoista syötävää? Katot vaan se torporille väliin, ei tässä muuta. Toi ei auta mitään. En viitti nyt mitään pronttoa ottaa niinku hampaisiin. Sillä oli helat ihan niinku. Juuri ja juuri. Niin, loppu staminakin. Ei minne vyktinessä, 99.1. Voi paska, kun toi menee nyt tonne pronttoihin toi steko. Saatoin suututtaa pari stekoa. No, kuhaa pidät ne siellä. Rai miettii. Jei. Ei ne sinne osaa seuraa. Sain vaan 2. Voin käydä kohta hakee lisää. Otaks tästä? Haloo? Joo, ei kun mä levelappasin itteni. Ne tulee äkki. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nonni. Mä sanoin, että äkki. Don't! Mä tapoin sen. Yes! Mitäs sitten? Onks nyt mun vuoro moittis sua? Alrighty. Oot syödä teko. Siitä saa pelttiä. Sä saat kantaa sen peltin, tää ei jaksa kantaa. Vai onks mä kuuluu sinusta mitään? En mä tiedä. Niin. Onks se nyt mun vuoro moittii sua? Onks se oli vahinko, mä sanoin et äkkiä. Otaks se ton pelti? Missä? Se on sudessa. Kun me ei jakseta liikkua, kun meillä on pelttiä. Nyt mua vähän harmittaa. No sitä sattuu. Mm-hmm. Tervetuloa arkki. Mm-hmm. Okei, tuolla on talvimaa. Pitäis kattoo. Tuolla on tämmönen pömpeli. Ootsä mukana? Okei, olet. Juu. Mitä? No nyt kuuluu, no niin. Juu, olen näin mukana. Mä koitan tässä samalla vähän katsella potentiaalisia beissipaikkoja. Mhm. Täällä on vettä. Katsotaan taas. Vuori.
tässä tuolla. Ei jyytyrannos, kun toi Allosaurus. Olisiko tuo kristalle? En tiedä. Hyvä värinen T-rexi. Allosaurus vähän leinässä. Joo. Täällä on kaikkea vaarallista. Hei, täällä on joku siltajuttu hässäkkä. Joo. Mä haluun nähdä sen ja sit mikä tuolla on, kun tuolla on noit tommosii isoja kristallinäköisiä. Stonehenge. Ah. No, kohta ei tuosta stamina. Joo, ja siinä on just saatana reksikäs. Ötökkä. Okei, mä en saa staminaa, koska mulla on ötökkä. Täällähän on kaikkein vaarallista. Apua! Tässä on nyt se, että mä en pysty laskeutumaan. Ja mä en saa otettua staminaa, kun ne ötökät myrkytti mut. Joo, tää ei... Hyvän värinen hevonen. Juu, mut tää ei nyt osaa laskeutua. Varone Pronto takkaa se. Juu, mulla on... Mä en edes tiedä, missä sä oot. Mä oon tässä sun takana. Pääseks sä seuraa mua? Joo, kohta on stamina loppu. Joo, odota. Pakko mennä varmaan tähän sitten. Joo. Tossa on T-Rex, mutta ei se nyt ihan heti oo tässä, kun siinä on Pronto välissä. Au! Damn you! Tuo Arche. Alla. Aha! Tää on joku Archivuori. Oh shit! Täällä olisi tää kristalleen. Mutta noi allosaurukset pitäisi johdattaa aikaaks vähän. Niin. Eli mä päästän jonnekin väliin. Tulee ne mun perään. Ei tuu. Ei ne liikakaan. Onkohan ne jotenkin glitsaantunut tohon? Tuolla on T-rexi. Pystytkö sä vahtiin? Joo, mä parkkeeran. Joo, ei heitä kiinnosta. Mä en tiedä paljon vaatii tota se... Ootas mä katon. Vaatii se tää. Siis se vaatii vaan 2 kristallia. Okei, mä pidän 8 mukana varmuuden vuoksi. Okei. Mä pystyn kantaa. Kato, täällä on mitkä määrät rautaa. Rautavuori. Kato, tossa 2 ankeria. Tätä taas vähän lempii siellä. Siis toi jatkuu tonne toi lumimaa. Joo. Tuolla on noin valkoiset kalliot. Siinä on obsidiani, jos sitä kaipaa joskus. Tuolla Anki. Anki Bongari 2019. Kyllä.
on vaan, että sitä meillä päin ihan hirveästi louhittaa. Ai toi! Se näyttää niinku se leijuisi ilmassa. Näyttääks sullakin? Ei, kyllä ihan kallion päällä. Mitä ihmettä? Okei. No, mulla se näyttää vähän jänskältä. Kyllähän on ihan kallion päällä. Aa, nyt se renderöity se kallio vasta, kato sieltä. Mm-hmm. Hei, tossahan on hieno peissi mulle tohon täräyttää. Nice. Siihen joo. Jatkaa vähän seinää, pilarit on valmiina. Niin olisi nätti. Tämmönen oikein jalustalla oleva. Ja täällä on... Mikä? Enemmän kuin tarpeeksi isoja lihansyöjiä. Missä? Täällä just tää rakennelma. Katos perhe! Ai, caramba! Onks täällä mitään nähtävää? Ne on niinku tappelee keskenään nyt tuolla. Ei täällä oo mitään Exploren nootteja tai... Ei näe. Mä en tiedä miten tässä mapissa on. Oh! Lähti ku hauki kaislikosta. Kyllä. Bye, have a great time. Mut oisko hieno tohon kuule täräyttää? Se on ihan tommonen tasainen alusta. Tuleeko siitä kovin pieni? Ja sitten kei kato tuohon tähän, missä on noi... Nyt toi T-Rex on, niin siihen joku portti ja... Mä pistän korvantaa. Missä sä nyt oot? Sun takana. Hyvä. Laitaisikö tää saa? Okei, elikkä tossa on nyt toi. Kato vaan kartasta äkkiä, missä toi kohtaa. Joo. Sä suututit 3Fidin. Minä? En mä tehny mitään. Se tulee tökkiin sua. Mä en tehny mitään. Sä kävelit sen ohi. No on kyllä yksin saatanakin. Niin on. No ku kissoi. Niin et kissa tulee tökkiin sua, kun sä kävelet sen ohi vai? No tyyliin. Katot nyt väärin. Varo, siellä on susi. Mihin sä menit? Tänne ylös. Minne ylös? Ai sinne. Tuolla on susi. Ja tuossa meidän yläpuolella on arts. Susi on pelästynyt Jyytorannusta. Se susi tulee tänne. Huomasin. Katoppa se leveli. Voitko sä katsoa, kun... Ei. Vitone. Aha. Level 36! Come here, Archie. Se pitää okay, saa. Bait and switch. Juu. Okei, okay, mä aloitan. Heti kun mä... Oh god. Mulla on se tähtäimessä. Joo. Ei no. Vihaisia sikoja. Help! Juu, tuo tänne päin. Mä en tiedä mihin päin. Auttakaa nyt jumaliste! No. Miksei mun pyssy nyt jumalauta ammu? Mähän on kuollu. Hei, täällä on 40 level susi. No. Joo, no, mä oon melko kuollut itsekin. Mun täytyy ottaa vähän happea. Ne rikko mun kaikki tavarat. Ne paska, kun ne tulee nyt mun peräs, kun mä haluan tainuttaa tossa yle. Fuck. Run! Tää ei nyt alkanut mitenkään erityisen vahvasti. Ei. Kakkakin pääsi.
aktiivia, saatan. Miksi mä pääsen näiden kivien päälle? Kyselenpä vaan. Mä tiiä. Mä oon nyt täällä vähän pidemmällä kivien päällä. Joo, mä kuolen. Sijat tuli. Ootas. Hitto, kun ne meni nyt tonne puskaan. Ne tulee... Vittu, te kuolette! Mä sain pehmitettyä niitä aika hyvin. Mä tuun, jaka, jätä. Mulla on kaikki klerjut paskana. Nyt säkin osaa tää parasaurusta tuossa toinen sisko. Tulkaa tänne sanoo uudestaan. Aha, ne sijat menee sinne meille päin. Ne on nyt pois tosta välistä. Tää alkoi tosi hyvin. Juu. Hei, mä näen sut. Hienoa, hei. Ja nyt ne sijat riahuu täällä. Kyllä ne brontot ne tappaa. En mä tiedä. Mä oon jumissa, mä oon kivessä jumissa. Siis... Mä leijun kivessä, vedessä. Joo. Nyt ne kiusaa dodoja täällä. Tätä tapahtuu. En mä tiedä, mutta täällä on yksi... Onks toi... Oh fuck, terror birdi. Älä huomaa mua. Ei vittu, totta kai se lähtee mun perään toi terror birdi. Ihan. Vie se brontolua. Hämää sitä brontolla. Ei, hän ei nyt ota mu... Mä juoksentelen tässä bronton haarojen välissä. Ei. Niin. Come on! Se on vaan, että kohta meikäläisellä alkaa olla niitä ruumiita täällä taas sen verran, että mä en löydä sitä oikein tai...